tääkin on valmiiks joltain Shrekin majalta toi talo tos. Nei. Okei. Hovi aukevaa somebody! Oo. No tosiaan. Jaha ja Pertti! Putkis. Läskillä siskolla sen lempiurheilu on... No ei, te... Jaha, broomstick racing. No, siitä voidaan päätellä, että... Ei, tuo on minun mielestäni kauhealta kuulosta. Vaikka hän on tyhmä, niin hän kävi pyhän paskapallon koulussa, jaha. Mitä oikein teette suollani? Shrek meemit esiin. Kyllä. Ja tämän kentän hieno spesiaalihyökkäys, joka me opitaan, niin se on heti täällä. Heti kun tapetaan sammakko. Ja meidän spesiaalikyky, mikä me täällä opitaan, niin se on kumikengät. Nämä on kumikengät, niitä. No voit laittaa ne jalkaan ja niillä voit kävellä suossa. Okei, kana, eikö kai suvi, mennään hakemaan ne. Joo, se oli ainoa liike, mikä täältä opittiin. Nice. Se on asbest. Nokian kengät, kumisaapaa saatiin, jees. Aha, niin jo, tässä on. Se on Croctus. Jam, Croctus tykkäsi munasta. Isi, minä sain munaa! Ja meidän pitää kaikille noille krokotiileille käydä syöttämässä munaa, niin ne antaa meille chikin siitä. Ui. Sammakko! Fuck it! Noin. Kuole paska. Sieltä saadaan chikin. Onneksi noissa taloissa asunut kukaan. Niin. No kaikki on justi jossain asioilla, tulee takaisin jostain kaupungilta, niin sitten kaikki on paskana. Ei, mitä täällä on tapahtunut? Kaikki ryöstetty. Mennään tonne myöhemmin, tässä on kilpikonna. Jolkuihin sattuu. No, mikä muu siihen auttais ku... Holy shit! Tää vittu äijä. Ja tästä tää ääniefekti siis on. Joo, ja sitten... Noniin. Täällä on... Vittuilla vaan kilpikonnan nimi... Nimipeli. Minipeli! Ja hiljaisuus. Tip-top kuoro esiintyy. Noniin. DK! Okei, se on keltainen, sininen, turkoosi. Ja ne pitää käydä hakkaamassa noi kilpikonnat, niin ne laulaa se uudestaan. Ja aina kun sä saat väärät vastauksen, niin saatat damakea. Elikkä toisin sanoen noi kilpikonnat hakkaa sut, jos sä et muista tätä oikein. Okei, toinen. Keltainen, turkoosi, punainen, keltainen, sininen. Eikö se ollut? Mitä? Mikä se oli? Ei! Keltainen, punainen, turkoosi, sininen. Aha, se oli punainen seuraavaksi, ja oliko sitten sininen vai turkoosi vai keltainen? Mitä muista itekään? Ei ollut tuo! Keltainen. Eikä tuo! Okei! Okay. Onneksi jotain pitää alusta aloittaa ikinä, vaan... Hetkon, ei se loppunut siihen. Okei. Okay. Hei, kirjatkaa joku tää ylös tää kolmannen, tää oli liian pitkä, en mä muista tätä! Turkoosi, punainen, pinkki, keltainen, turkoosi, pinkki, punainen. Ja punainen. Ja punainen. Oh! Okei, okay, hyvä! Mikä tossa on ollut? Olis ollut ihan vitun noloa, jos eka kuolema olisi ollut jossain saatanan kilpikonnan minipelissä. Täällä on vaan joku vitun paskianne, joka alkuintrossa lentelee. Noin. No niin, maskotti on tapettu. Ei hätää, niitä tulee lisää. Vittuilemään! Mulla ei ole paljon elämää, en halua pudota piraja veteen! Uusi muodon muotos! Me olemme krokotiili. Oh yeah. Joka voi hauskasti myös syödä. Se voi Rouskis. Rouskis. Krokotiili voi mennä pienistä reijistä ja sitten se voi kulkea piranjavedessä ilman, että ottaa damakea. Täällä tulee krokotiili syömis minipeli.
Minä olen herra Ville. Ahnein krokotiili kaikkialla. Pelaa minun peliäni. Okei, pelataan sun peliä. Pitää syödä enemmän punaisia juttuja kuin hän. Ja tämä paskianen kulkee nopeammin kuin minä ja hän kiilaa mun eteen, joten tämä on vittumainen minipeli. Tämä on vasta ensimmäinen vaihe, tämä on helppo. Ei, tähän menee just sinne aina, minne nuo spawnaa nuo paskiaiset. Hänen tekoälynsä on voittamaton. Okei, onneksi mä oon jo aika paljon johdolla, mutta tässä on vielä vittu 20 sekuntia. Tässä kiriva. Niin. Syönne! Tapetaan. Banjo! Okei, hyvä. Seuraava vaihe. Harder game. Eat reds, avoid yellow krampis. Ne ei ole valmiita vielä. Okei. Tämäkin on vielä ihan helppo. Se kolmas vaihe on se, minkä toki tämä on vittumainen. Ja sitten viimeinen ja vittumaisin. Syö vaan sitä, mitä näytetään ruudulla. Elikkä välillä keltaisin ja välillä punaisin. Aha. Ja se vaihtuu just sillä hetkellä, aina kun sä yrität syödä sitä niinku oikean veristä. Vaihdu! Okei. Silloin just niin silloin, kun sä oot haukkaamassa tota niinku oikeetta, niin se vaihtuu. Ja sitten, jos sä syöt väärän verisen, niin sä stunnaannut hetkeksi. Elikkä se on perseestä. Ja silti pitää niinku yrittää kiitää näille ja olla niinku ennen tuota paskiaista. Yes, ekalla! Hyvää! Aani. Jee. Mä en ole ennen hävinnyt tekinä. Ota palkinto. Ota muna suuhun! Noi! Hyvä! Muna! Semmonen! I've got this skirt so when I'm thinner, it really makes me look like a winner! Jaha. Ja täällä käydään aktivoimassa meidän seuraava kenttä, joka on vittu joulukenttä. Aika horror. Freeze easy peak! Täällä krokotiilijäisissä maisemissa sopii oikein hyvin ja täällä on vitun jääfysiikat jo valmiiksi. Niin täällä viimeksi käytiin rikkomassa tuolta tuo jääpala, joka tukki tämän putken. Niin jos menee out of your way ja tulee krokotiilille tänne, niin sitten löytyy kummia. Wow. No niin, sieltä löytyy tällainen. Cheeto the spellbook you have found. Magic cheats I have for you. Tää on Gruntildan taikakirja ja se kertoo meille taikoja. Joten elikkä huijauskoodeja. Semmonen, minä en vielä niitä laita, mutta sitten Final Bossin mä tuun laittamaan noi kaikki päälle. Sitten tuntuu eeppiseltä, kun on kaikki tuplavehkeet päällä. Double cock. Täältä löytyy joulukalenteri. Mut mä kyllä tykkään, että se on oikeesti laittanut noista kahdesta joulukalenteriin. No niin. Et se on nähnyt sen vaivaa, että se on ottanut kuvan niistä ja printannut kauhean iso joulukalenteri seinälle. Niin. Noi. Okei. Talven ihmeellinen maailma ja täällä on yksi uusi liike, mikä voidaan oppia. Heti ensimmäisenä nähdään pelottava lumimies tuolta. tuolta. Mutta ihan ensimmäiseksi mennään kuitenkin, täällä on iglu, niin mennään katsomaan, mikä täällä on meininki. Joku täällä rasistinen stereotypia sieltä. Semmonen tulee myöhemmin, ei se vielä tule. Se okay. Tämän kentän rasistinen stereotypia. Täällä on ollut jääkarhuja. Missä meidän lahjat on? Meidän iskepunkki sanoi, että se meni hakemaan niitä, mutta se on ollut kadoksissa vuosikausia. Isä meni kauppaan, eikä tullut. Niin, tää on nyt se. Synkkä juttu. En mä halua vetää turpaa teitä. Hei, puhu mulle, ei se halua puhu mulle. Isä löyjy, älä lyö. Lyöpi vaan jääkarhoa, sit on silleen, isä! Sinä muistutat meitä isästä. Okei, täällä on vaan munia, eikä. Ja heti ensimmäiseksi me päästään laskemaan mäkeä. Oh. Jippii, ja kuka se sieltä löytyy? Mohon sattuu. Ei olis pitänyt syödä sitä kiiltävää juttua, joku auttakaa! Tän faija on täällä mäen alapuolella, söi meidän vitun chikin ja pyörtyi siihen. Vittu. Joo. Jotenka meidän pitää saada se hänestä ulos, mutta ei se ole vielä kauhean tärkeä asia. Upsis. Eikö se voi tää pyllypläskyy tohon sen ei voi, päälle? Se ei riitä, me tarvitaan enempää voimaa. Eli siis gasuja pystyy syödä mitään vaan. Oi vittu, unohdin kokonaan! Täällä on murhaavia lumimiehiä!
Lumiukkoja siis, hupsis. Nämä on vittumaisia vihollisia. Nämä on aivan helvetin vittumaisia. Oikeasti. Ihan niinku ensi työkseni mä haluan mennä ja tappaa nuo. Mutta niitä ei voi tappaa millään muulla kuin tällä erikoisliikkeellä, joka me opitaan tässä kentässä. Ja ne heittää jo... Niitä on ihan vitusti. Ja ne heittää joka paikasta noita lumipalloja tänne. Että... Joo, jos lumikenttä ja automaattisesti siellä on lumiukko, joka heittää se lumipallolla, se on paska vihollinen. Joo. Okei, no niin, siellä on pullo. Ja pullo opettaa meille meidän uuden liikkeemme. Aerial action with my devastating big bomb attack. Elikkä kun me lennetään ja painetaan B:tä, niin me tehdään helvetillinen syöksy. Ja tää on ihan vitun vaikea ohjata, sanonpahan tälleen vaan. Ja sillä ottaa damakea, jos sillä lentää jonnekin, minne ei halua lentää. Otetaan... Hui! Älkää nyt viittikö nää vitun jääfysiikat vaikeuttaa! Ei, mun pitänyt Wonderwingia käyttää kuin tätä! Otetaan tästä... Ai, meillä on jo 50. Hupsis! Otetaan täältä nopeasti nää notet ja tuo pelastetaan tuo Jinjo ja... Sitten lähdetään lentämään ja tappamaan vähän lumiukkoja. Vittu! Ja... Vedetään... Noi! Siinä! Ja nämä täytyy tappaa! Oh! Ei, se pitää osua tohon hattuun! Oh! Hyvä! Juu. My hand! Ja jos sä vedät täällä jonnekin seinään, niin sä otat siitä damakea ja sun pitää etsiä toi lentopädi uudestaan. Noniin! Taivaata kajotaa! Yes! Ai niitä on vielä yksi, jossa ei olekaan. Joo, kun noi tappaa kaikki, niin sieltä ilmestyy Chikitun lumiukon päälle. Ja samalla kun nyt lennellään tässä, niin tehdään nää muutkin. No ei voida kaikkia lentotehtäviä tehdä vielä, mutta tehdään ainakin tää yksi vielä tästä. Okei. Noin! Ja sitten se paskoo harveliinsa. Sinne Chikin. Hieno homma. No niin! Ja jää kuutiotkin hyökkäämään kimppuun! Ja täällä on reikä tän hatussakin tässä. Ja sitten saat ensimmäinen lahja. Minä olen lahja, anna minut jollekin surulliselle. Iloisille ei saa antaa lahjoja. Sinä voit antaa se itsellesi. Ja piipussa on toinen chike. Noin mäkin aina sanon, minä olen lahja. Anna minut jollekin. Tyypit polttaa chikiä. Jotenka tässä on pulkka vai mikä onkaan, niin hypätäpä kyllä. Lady. Pelkka. No niin, ja nyt! Uff! Nyt on parempi! Hei, sinä löysit minun reen vai kelkan? Minä menen harjoittelemaan isoa kisaa varten, heippa! Sen sijaan, että se menetettiin sun lapsen lahjoja, niin se menet johonkin vitunkin kisaan! Vittu! Moki on kyllä... Tää on mulkku! Sieltä se tää on oikeesti mulkku-tyyppi, sinne se lähti ajelemaan, pörräykset kuuluu. Mutta... Onko siellä kisaamiin myöpäästä? On! Me päästään kisaamaan tota paskiaista vastaan. No niin. Ja hän on ihan vitun raivostuttava tyyppi. Ja sen pääsemme näkemään jonkin ajan päästä, mutta täällä on heti niinku paljon mukavampi liikkuu, kun ne lumiukot ei oo täällä naureskelemassa ja ampumassa joka välissä. Laatikko! Me olemme Twinklit! Suojele meitä Twinkli-munserilta ja me hypitään puuhun! Joo, meidän pitää auttaa jouluvaloja pääsemään puuhun. Ilman, että nämä... Ilman, että nämä vihreät paskiaiset syö ne! Et syö niitä! Ai! Ja sieltä pääsee viimeiset kaksi. Syö vaan, ei enää haittaa. Ja siitä aktivoituu hieno on-switchi. Ja jouluvalot meni päälle, joka tarkoittaa sitä, että ne valot vittu katosi. Ja muuttu tommosiksi valo-efekteiksi. Ja nytten aikarajan sisällä meidän pitää juosta tänne. Ja lähteä lentelemään. Ja meidän pitää lentää tuo joulukuusen tähden läpi 3 kertaa. En tiedä miksi, mutta meidän täytyy. Älkää kyseenalaistako. Tämä on nyt se, mitä meidän pitää tehdä. Ja se tuhoaa tuolta kuusen sisältä tommosen jäisen joulukuusen, jonka takia me saadaan tuo chiki tuolta. Noin. Hei, tähän käy järkeä. Mäkin tein joka joulu tolle. Meistä tulee... Mursu! Me olemme mursu! Magic on all fat, got big teeth, hiljaa. Niin jos siltä.
Hei, kuulkaa. Haista sinä mursu paska! Ja mursua tarvitaan useampaankin juttuun, koska ilmeisesti niin kuin, tää on yksi rasistisimpia maailmoja tässä pelissä, koska vaan niin kuin, todella moni juttu on sellaisia, mitä sä voit tehdä vaan mursuna, ja kaikki muut sanoo jotain, että ruma karhu mee vittuun. Onko täällä Grease? Ei ole. No se olisikin se vaan ilmestyisi yhtäkkiä jostakin. Boom, jagada! Näin no. Bokku kyllä niinku vois käydä Grisistä kiinni. Kohta nähdään, että minkä takia, kun me päästään kisaamaan sen kanssa, niin se kyllä vetää semmosia, täältä tulee Gris-liikkeitä, että... Minun pitää kelkkailla. Minä olen muuta halunnut kuin kelkkailla. Lapset vaan itkee. Sitten te banjo-tyypit tulette ja... No niin, ja sitten täällä on semmonen henkilö kuin Vossa. Hän on Vossa. Ja jos tänne tulisi banjona, niin se sanoisi, että hyi, tää ei oo karhu, ja se menisi piiloutuneen sen luolaan. Mutta sitten kun tähän tulee mursuna, niin wow, toinen mursu, ota tämä. Mutta varo, täällä on haiseva karhu ja hänen kamalla klintu. Brown bear, niinku, vielä piti painottaa. Joo. Täällä on haiseva ruskea karhu. Niin se piti painottaa. Joo, ja sitten eiköhän mennä haastamaan Boggyä ja hakkaamaan sen unelmat. Ja häntä ei voi haastaa banjona vielä. Hänet pitää haastaa mursuna. Hän on niin vitun mulkku, että hän ensin on silleen, että hei, sinä olet ihan liian iso tähän kisaan tai jotain, että joku pienempi vaan voi tulla. En ymmärrä minkä vitun takia, mikä se pointti tai niin kuin juttu oli siinä, mutta hän haluaa ensin kisata vaan mursua vastaan. Ei herra mursu, haluatko kisan? Hyppä kyytiin. Meidän pitää hakata vähän järkeä tähän tyyppiin, koska sen sijaan, että se menisi hoitamaan sen lapsia, jotka itkee siellä, ja ne ei ole sanonut lahjoja jouluna, ja tämä on vittu ollut kateissa monta viikkoa, niin tää on jossain vittu kelkkakisassa, niin nyt voitetaan tää paskianne! Jää, no niin! Ja tämä vittu näijä huutaa koko ajan vaan, hei! Tuohon Ei näytä vaikealta. Se ei näytä vaikealta, mutta tämä äijä on semmonen kuminauha. Kuminauha, se näyttää aluksi menevän hitaasti, mutta sitten se boostaakin ihan täysiä. Ohitteja. Mulkku! Tämä ei näytä vaikealta, mutta sä et uskokkaan, kun tuo paskianen päättää alkaa menemään kovempaa, niin se menee susta ohi, vaikka on suurkempa jo edellä. Robiitit saoimma. Niin! Ja tämä pitää voittaa kisassa vielä myöhemmin. En mene sillan alle! Mitä? Banjo! Vittu! Kato nyt! Mulkku, tuu takaisin! Niin hän vastaan pitää kisata vielä myöhemmin uudestaan, niin banjona, niin sitten se on ihan vitusti vaikeampi sitten vielä. Mutta sitä ei voida tehdä vielä. Mitä, rupeeko se miinottamaan sitä kenttää sitten? No ei, mutta näette sen sitten. Okei, tää on vielä ihan helppo tää eka kisa, mutta noin! Kiilaa ja lyö ja hakkaa. Siinä se tulee. Olet liian nopea, herra mursu. Tässä on palkinto. Minun pitää kisata jotain oman kokoista. Ensin se kieltää banjoa tulemasta, että et sinä voi kisata minua vastaan. Ja sitten se sanoo, että itse asiassa voisit kisata minua vastaan. Mutta me ei voida vielä kisata häntä vastaan banjona, koska me tarvitaan siihen upgradeja, mikä me saadaan vasta seuraavassa kentässä, että meidän pitää tulla tänne backtrackkäämään sitten. Käydään nopeasti täällä Vossan luolassa, koska täällä on yksi juttu, minkä vielä saa vain mursuna. Täällä on tällainen jäinen tunneli, mistä kun mennään, niin päästään hakemaan meidän toinen honeycombi. Pöö. Karhu taas, ota tuon äänekäs oransi juttu ja lähde tiehesi. Noin. Noin! Heittää vaan laajalla naama. Noin. Jippii, nyt meillä on lahja. Isä ei oo vieläkään tullut kotiin, mutta saatiin vaan lahjoja. Tämä oli tältä erää Freezy's Peak, mutta me tullaan tänne takaisin vielä hakkaamaan Bogin niinku elämä takaisin järjestykseen, kun se saadaan itemi seuraavasta kentästä. Se uhkapelaamisen sijaan, niin silloin kelkkakisailu. Joo. Se kisaa vaan yksin. Nyt toi vitun lumiukko on tullut tähän vittuilemaan joka kerta, kun haluaa mennä tuohon kenttään. Aha, kato, Pertti on taas täällä. Katsotaan, mitä se spoilaa meille Gruntillasta.
disgusting until the stat balls on toast for breakfast. Pahtuleipää. Then she usually has maggot pie for dinner. Yuck. Aha. Nom. Wartbacks then finishes with cockroaches and cream for dessert. Mitä kauhea? Aikansa edellä. Joo. Mutta hän syö paahtoleipää kuitenkin aamupalaksi, niin en mä voi vihata häntä. Gobbies Valley! Elikkä meidän seuraava kenttämme, joka on myös minun inhokkikenttäni. Joo, toi kyllä näyttää tosi lupaavaa. Gobbies Valley. Mikä perset tuossa? Mitä? Se on palmupuu. Kella! The sign on my ass is enter! Tämä on tuli kuumaa hiekkaa ja siihen tarvii kumikengät tai jotain damakea. Joo. Joo, vitun legiitti. Tuolla on Pertti taas. Grantis best friend at which school was the awful fatty hatti. Et sä nyt nimen perusteella voi sanoa, että onko joku mulkku vai ei. When relaxing, she usually reads Fat Hack Monthly magazine. Omistautunut tähän läskiyteen kyllä. Why is the big glass of her favorite camel spit milkshake? Jaa, okei. Okay. Tää kaikki käy järkeä, se haluaa vaan lihoa. Joo.